Amateur. All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly. William Jackson. Shout out to William Bill Jackson. Elikkä tää on taas semmonen hönkiä. Joo. Koska aina kun on toi aavettapahtuma, niin se on hönkiä. Älyhönkiä. Joo. Jesus. Disgusting. Dirty old man. Otan kuvan. I do my thing. Hey. Bro, oliks sun kamera vai? Oh. Hallu. Joo, hetki, mä heittelen vähän nukkeen. Do your thing, brother. Jops. Niin. Joo, se luu on siellä. Lulululu. Toistaiseksi ei mittens. Ei mittens, ei kettens. Eikä kittens. Ei ki- Oispa kittens. Oh, all the kittens in the world. Kittens. Mä menen yläkerta. Onks toi aukee? Ah, se on varmaan tuo ullakolla. Ah, siltä se päästens vaikuttaa. Täällä on ihan reilusti lämpöä täällä alhaalla. Power Silk Express. Eiku expert. Mitäs hoitoainetta se käyttää? Shampoo. Miks sillä on shampoo täällä, en ymmärrä. Jos hän pesee päänsä siellä pesukoneen. Hello there, bunny. Täällä on nyt vähän joka puolella noita nukkeja. Missä sä oot? Yläkerrä sunkaan. Aa. Se on se saatana ullakko, sano mun sanoneen. Älä nyt manaa. Manaatti, kyllä, miinus. Oh god. Yks pakkanen. En halua. En nyt todellakaan halua. Tää on niin laaja. Tää on niinku worst case scenario. No sit se on taas, kuitenkin katsotaan, niin tulee haamukirjoitus. Sit se on taas jureita demonia. Joo, Jesus man. Niin, ja tää näyttää nyt taas niinku pakkasta koko... Koko saamari. Alue, kyllä. Niin. Tiedän. Länttää sen kirjaa siihen pahviboksin päälle. Joo. Äkkiä vaan tuu takas sisään. Joo, tuon videokameran. Valoi. Mä laitan tän yhden kameran nyt osoittaa tuohon bokseihin. No, mä laitan tänne puolelle. Perhana, kun mä saan tuota leffeä. Noin. Joo. Kep. Sitten varmaan tuohon keskelle sammuta. Täytyy. Joo, sammuta valot täältä. Spirit. Joo. Oletko täällä? Tänne ihan vai? Oletko täällä? Oletko lähellä? Oletko täällä? Oletko täällä? Oletko lähellä? Hiljasto. Oletko täällä? Se on kirjas ainakaan kirjoitus. Oletko lähellä? Ei. Sormen jälkeen. Joo, täytyy kokeilla kohta uudestaan. Laitan ton tänne.
Ei näy palloja ainakaan vielä. Täytyy varmaan kokeilla eri paikkoihin vielä laittaa nyt kamerat. Joo. No. Come on, bruh. Hetki. You can do it. I'm doing my best, captain. Jaha. No se nyt aktiviteettiä kuitenkin. Oh god. Oho. Like a boss. En mä tiedä, kokeile sä. Mä en saanu sitä siellä. Ei oo vieläkään kirjoitusta. Mä laitan tähän. Voi fucking daala. Fix your game, bros. Aijaa. En saa sitä sieltä. No. Jo, yhtään lohduttaa, niin en minäkin. Okei, no sit se on menetetty tapaus, sitä vitua uusi. Mä kokeilen vielä tota... Joo, hetki. Mikä hito humahdus toi oli? Mä en tiedä, mäkin kuulen sen. Oletko täällä? Oletko lähellä? Oletko täällä? Oletko täällä? Oletko täällä? Onks me muuten enempää suolaa? On, yksi putele. Joo, tohon rappusten toiselle puolellekin vois laittaa. Oletko täällä? Ei Spirit Boxia nyt anna kyllä yhtään mitään. Mä niin inhoon tätä saakelin kellaa, siis kellaa hiku vinttiä, kun tää on... It's a son of a bitch. Tää on vaikee. Tää on taas perkeleen vaikee. Täytyy varmaan toinen kirjakin viiä sit johonkin. Jep. Jääs, noin. Ai mun suu vä, hei. Niin. Sorry. Ei ne espe... Ai. Don't do it. Don't do it, man. Hyi! Mä kuulin sen askeleet tuolla. Kyllä, man. Laitan tohon. Ei oo suolassa talossa sinu. Mä kuulin siellä ne askeleet. Joo, ei oo suolassa ei oo kirjoitusta. Hei! Täällä oli! Tuuppa se uudenka. Missä sä? Ai kato! Okei, siirretään vaan kameraa. Oota. Mitä mulla on ylimääräistä? Mä tiedän, mut nyt ne hävii sen askeleet. Fuck. Mä en nyt näe mitään. Joku niistä oli sellainen, joka ei jätä jalanjälkiä ollenkaan. Noin. Sitten en muista, mikä se oli. Älä jätä. Ha? Älä jätä minua yksin tänne. En. Mut siis joku noista haamutyypeistä oli sellainen, että se ei jätä. Täytyy katsoa, että sen voi rajata yli. Mut ei se suolaan talsinu. Elikkä tohon pitäisi saada varmaan suolaa nyt tähän. Joo. Onks sun tota... Ootas. Noin ja... Jotain tippui jossain. Hyvä. Mennään katsomaan boltsit uudestaan. Joo. Aha, meni salt. Meni aavetapahtumaakin. Aha. Niillä jalanjäljillä. Palo pois. Hei.
Palo pois! Jeesus. Ei siellä kyllä palloi näy. Ei näy, ei. Mä pidän krusifiksi. Joo, pidät. Au, juu, mut en pidä esillä sitä. Mikä sen nimi oli? Se oli Bill joku. William Jackson. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Joi. Joo, pallo se ei kyllä nyt tule sitten, ei missään nimessä. Kyllä ne olisi näkynyt varmaan näin mulle kamera. Miks mulla on sellainen olo, että mä en niinku palaa hengistä reissuun taas? On kannassa. Pistäis valot nyt päälle kukki. Sammut. Onks tää mennyt kuseen? Mä. I don't much appreciate this. William Jackson. William Jackson. William Jackson. William Jackson. Ei mitään. Askeli kuuluu sieltä täältä. Jonkollaan näyttää. William Jackson. Metsästä. Joo. Ei auttanut krusifiksit. En kerinnyt näkemään. Kuolin vai? Kuolin. Sun järki vielä. Joo, se vaan tuli ja nappas. Mä heitin krusifiksin maahan ja... Tyyppi ja se krusifiksikin, ne ei se mennyt. Joo. Mitä mä sanoin? Oi, pylly. Sun vuoro. En mä mene sinne. No meneethä. No ei siinä ole mitään järkeä, jos se sut tappoi saman tien, niin se tappaa mut seuralla. No mut peitotaan. Ei. En mä sinne mene. Ääi. Sit kuollaan molemmat. Niin. Niin. Ootan. Tänssiin haamu. Mä veikkaan sitä Banshiita. Niin mäkin. Koska se tavoittelee vaan yhtä henkilöä kerran, se ei tehnyt mitään, kun me oltiin kahdestaan siellä. Niin. Mut ei se kyllä paljon minun krusifiksestä välittänyt. Se vaan heti yhtäkkiä saman tien veti metsästyksen päälle ja... Mihin sä tuolla pääsit karkuun? Se meni 0-10 ihan sekunnissa. Mm. Joo. Okei, okay, onks sun laitettu? Katsotaan. Oo. Anna! Suljit rekaa mun edestä! Bye, bro! Se jät sinne asuun. Mä jäin nyt tänne. Kummittele. Please, yes! Kyllä! Loistavasti päätel. Vakuutuksen sain. Sain. Ready? Oh, se on paha. Nyt sulla on pitkä kyllä. Miksi on noita? Se on tota, pelaaja vahivihollinen lagin lisäksi pitkät lynnät. Kyllä, vähän vittumaista kyllä. 2 minuuttia on tääkin skitsu. Teillä on nyt noi, mä otan empit sitten. Hanki aave kulkee salt. Joo. Aave tapahtuu Margaret. Ja kaikille. Jee! Alright, iten. It's this lovely house again. Ullakkotalo. Mä unohdin fikkarin. Ah, Fuse on tässä heti. Miks mä unohdin fikkaria? Ah, kun sä oot tommonen. Mä oon niinku oma nummara. Tän. Yes. Onks sä kattomas? Tässä mä oon. Meni. Was a bit boring. Mä oon sitä mieltä, että noit ei kannata enää edes käyttää, kun vaan läsähtää naamalle. Ne, mut niistä saa 10 rahaa. No joo, joo. Onks kellään kameraa? Ei varmaan. On.
Oh, nice. Mä lähden yläkertaan suoraan. Heidi. Hä? Missä on Heidi? Mä menin tänne pihan perälle, missä tota... No mä tuun sun perässä. Täällä on 13 näyttäis olevan ali. Mulla ei sano emppi mitään. No älä lähde vielä, mä haluun jäädä yksin. Mä oon ihan täällä perään takana. Oi! Täällä kuuluu tumps! Tuuppa tänne. Tuuppa tänne. Täällä kuuluu tumps. 11.9 on täällä. Noniin. 10.3. Jep. Mä asennan tuon emppi tuohon. Missä te ootte? Se on tää... Tämä huoneessa, missä silloin muistat, kun meni toi... ovi glitsas. Joo, silloin. Se. Joo. Tää ihan perällä. Aa, okei. Okay. Fuck! Mä meni mitä? Hittoa, mitä tapahtuu? Vittu! Se hönkäs mun korvaa. Missä mulla on... Oota, pieni hetki. Mä käyn mä jotenkin God. Niinku... Oh jeez. Se pelästy tytteli minut. Se sammutti valot täältä. Se sammutti valot ja sit se hönkäs mun korvan. Oh. Sweet baby Jesus. Otas Le Spirit Boxin. Ehkä mä venaan teitä. Meni. No varmaan meni jo, saatan. Niinku välkkyy tässä auto ympärillä. Täällä välkkyy hei muuallakin tuolla maastossa. Sulla on 79 tällä hetkellä. Näissä. Aavetapahtuma on saatu jo. Näissä. EMF pitäis saada. Mä otan sormenjäljen. Oh daddy. Mitä? Oota, mä käyn ensin. Fuck that sorry. Shit. Ai tossa oli jo kamera, ootas mä pistän tohon. Tässä se hönkäpi päällä. Joo, mä katon täältä nyt tota. Heitti kameran pois. Ota. Laitakaa valot pois sieltä, tulkaa pois. Joo, no mä spirit boxaan vähän. Hyvä. Oletko täällä? Ois heitti siinä. Joo, se on... heitti siitä lämmittimen päältä jotain alas. Kato joo. Hän on iloisesti here. Spirit box siis. Joo. Tuppa väliin pois. Näkyyks palloa, jos on kaksi kameraa. Yritän kattoo. Okei, salt meni. Emppi pitäis saada vielä. Pitäisikö vielä lisää kameroa? Joo, toi... Ai saltti on mennyt näköjään. Joo. Aattaa ottaa kuva siitäkin. Oota, dedio. Pallo ei näy. Mulla on sormenjäljet. Hei, mä jätin sen. Fuck. Meillä on siis spirit box. Selvä. Otitko saatit... Joo. Mulla on UV. Joo, ja emppi on siellä valmiina sitten. Täytyy vaan agroa se. Margaret. Se voidaan agroa yhdessä, koska se sanoi vastaa kaikille. Mä laitan siihen yhteen kulmaan nyt tämän kolmannen kameran. Voi niin, se tää aukee sisäänpäin tänne. Saaks valoi? Hyi, hei, tumps kuuluu vaan. Ei kun se olikin teistä jompikumpi tuon. Missä se on mukaan astunut suolaa? Hetkone, onks jalanjäljet? Tossa on jalanjäljet. Kato, näköjään. Pitu iso. Näytä siihen. Siinähän se on suolaa näköjään. Toinen katos. Juu, ne katoo. Ne katos molemmat. Mm. Juu, ne tekee niin. Mut onks toi nyt sit sormenjäljet? Onks sormenjäljet sama kuin jalanjäljet? Niin. Oota, älkää törkättyä noita valoja tänne. Ootas, jos mä laitan sormenjäljet, niin sit se on henki tai haamu tai räyhä. Täällä on tää saltti. Ei se oo haamu. Mut se siis, se ei tarkoita sitä, että vaikka on saltti, että se ei olisi haamu tai mitään, kun se on, että se ei normaalis yleensä. Niin, joo, saattaa kumminkin niin, astua siihen. Mut tossa oli noin jalanjäljet. Mutta luetellaanko jalanjäljet sormenjäljiksi? Se on just, koska ne on erilaisia noin, kun pelkät suo. Hyi, taas se on tossa! Kuva! Otin. Mummo näytti mulle pyörältä. Okei, okay, voisko daddy nyt huudella? Venatkaa nyt. Saadaan se erittäin. Yritän katsoa, jos... Aavekirjoitus. Ei oo sormenjälkiä. Ei oo.
Mut jos ne on ne vihreät jalanjäljet, sormenjäljet. Niin. En tiedä. Ei oo toistaiseksi muuta, mennään sillä. Oota, mä astun hetkeksi ulos. Hei, mitä teet? Syötetään ei, sut. Ei, no ei, ainakaan valokuvakirjassa ei oo sormenjälki nimellä. Eikä tossa tullu edes interaktio, vaikka mä otan suolasta kuvan. Tuo AVs tuli nyt valokuva. Onks sun nyt se AV-nimi? Mä googlaan. En osaa. Bro. Jos meet huutelee, saa se emppi. Henki, haamu, räyhä, henki. Mm. Emppi. Se ei voi olla emppi, viitonen. Joo, mut meillä on yksi tehtävä emppi. Niin on, mä tiedän. Emppiä pitää värisyttää edes vähän. Sormenjäljet, ei ku... Aita. Aave, pallo, räyhä, henki. Aave, kirjoitus, henki. Pakkanen, haamu, Margaret pakkanen. Wilson. Pakkanen se ei nyt ainakaan tule olemaan. Koetapa agro, ottakaa valoa pois, jos siellä on. Footprint cleared, it doesn't count as fingerprint. Niin. No mut eipä se tykkää nyt tohon kirjaankaan kirjoittaa ja pakkasta tänne. Loja ei näy. Mä tuon yhden kameran ton työkalun. Sormenjälki pystyy olemaan myös tuoleissa ja pöydissä. Joka paikassa. Margaret. Margaret. Kamera siihen, missä äsken ilmestyi. Marge. Yrititkö heittää minua maalipallolla, pullolla? Maalipallolla. Pöljä. Margaret. Oh, Margaret. Pulppums. Bye. Aha, hän laittoi valot päälle. Eli kuka se tykkää? Ei selkeästikään tykkää minusta. No nyt hän laittoi valot pois. Siis mä oon nyt se, ketä se kiusaa. Mä en tuu sinne enää. Margaret Wilson. Jenny, voitko tulla tänne mun kanssa? Enkä tuu. Margaret Wilson. Okei. Margaret Wilson. Margaret Wilson. Onks se nyt siellä, mä tuun kattoo näitä sormenjälkiä. Kato. Ei oo pallon palloa. Nyt se astu tohonkin. Mut älä lähde nyt mihinkään, kun mä katson näitä fucking sormenjälkiä. Joo, korisee. Tossa se on. Ota kuva. Laitto ovenkin. Strike the pose. Mä näin sen kamerasta. Tympis. Mulla ei oo kamerassa yhtään kuvia enää, no eipä se haittaa, mulla on aika hyvät kuvat. Emfi. Emfi kolmonen. Joo, Emfi meni. Mut hei voiskohan se olla toi haamu, koska se lähti... Taas se on siellä. Nyt se on varjo. Iso, joo, mä näen se. Ja niin tuu pois. Mä oon ulkopuolella. Tiivinähän on kyllä. Koska täältä kuuluu tää tum. Joo, nyt... Sydämensuke. Niinkö? Niin, se yritti ilmeisesti metsästää, mutta koska sä otit sit kuvan, niin se saattoi lähteä pois. Kirja liikkuu, menkää kattoo siinä kirjoitus. Sormenjälki ei oo. Oon nyt yrittänyt monta kertaa kattoo. Se on pakklasi tyyliin se emppi tai joku. Joo, emppi on nyt kolmonen, leave or die, leave or die die. Eli jos se olisi AV-kirjoitus ja emppi, niin se olisi oni. Niin, no kirjoitus tuli nyt. Ja se on kyllä käyttäytynyt niin kuin oni, ettei sen puoleen. Heitellyt jo. Henki, demoni, oni. Ei ole demoni kyllä. Ei. Voisiko se olla henki? Hei, tuli, niin kuin spiritboxi tuli, AV-kirjoitus tuli, sit mä laitoin sen emppin siihen, koska me ei olla saatu mitään muuta. Yritetään me vielä jotain. Spiritbox ja AV-kirjoitus. Oho, mulla on vähän järki lähtenyt. No tässä nyt siis, eli henki, demoni tai oni. Joo. Ei siellä niinku, siellä ei oo palloa. Missään kamerassa. Pakkasta ei tuu. Ei. Mä sanoin, että se on se emppi. Että se on se oni.
No menkää sinä ärsyttää sitä, minä en mene. Unikit vai onit ovat aktiivisempia kuin heidän lähettämillä henkilöitä ja niiden siirtelevän esille. Kyllä. Joo, sitä olemalla se on tehnyt. Olemalla aktiivisempi tekee onin löytämistä tunnistamista helpommin. Joo. Kyllä se sitä voisi se olla tehnyt. Oni. Se on se. Juju. Are you ready? Vai mennäänkö me? Menkää käymään no, siellä. Ei, mennään vaan. Mennään pois. Mä en mennä yksin mä. No menee. Enkä menee. Mä menen itse. Mä oon ollut siellä jo. No mä starttaan mobiilin sit siinä tapauksessa, kun se vastaa kaikille. No mä voin tulla siihen ovelle katsomaan. No eikä mennä. Vittu, mikä se on tai ei ketään. Huolet naamasta irti. Se oli meidän paisen mummo. Ah, nyt se siirtelee noita maalipurkkeja tuolla. Se on heitellyt siis sitä kirjaa ja... Joo. Siinä tota, että onko emfi päällä? Ei näin. On emfi päällä. Oho, siellä on kympi tällä hetkellä aktiivisuus. Oh god. Mennään katsomaan. Mennään kaikki katsoa sinne. Joo. Jos se emfi huutaisi sen. Mä en tykkää tulla sinne, kun se kiusaa mua eniten. Hm. Mä olen se silmätikku. Tää on kuusta se mun roihin. Tikku sen silmässä. Mm. Sä olet silmä sen tikussa. Ihan kun te glitsaat tulee päälle käy. Jep. Vittu, taas mä päästän portaisiin. Mennään me yhdessä mennään. Mä oon jo täällä. Margaret Wilson. Daddy, fuck you, daddy. Margaret Wilson. Se heitti jotain. Margaret Wilson. Margaret. Mä älä siellä ulkoon. Tänne sisälle. Niin. Mä lähtee henki. Daddy is dumb. Margaret, kill daddy. Margaret Wilson. Kill heba. Nope. I love me some grandma. Jenny. Margaret. Jenny. Margaret Wilson. Mä olin sisäpuolella vielä. Häh? Mä olin sisäpuolella. Mä kuulin kaikki sen humina. Margaret Wilson. Meniks se lukkoon? Laittoo lukko? Ei laittanut lukkoa. Eikö? Ei. Mitä hei? Laittoiko se kiinni vai? Laitoiko sä? Ei, kun se meni kiinni. Se pisti sen kiinni kyllä. Empi nelonen. Margaret Wilson, Wilson. Vittolan nössöi. Mennään kattoo se. Meni. Me kattoo. Go on, Gerim. Ei, sulla on krusifiksi, mene sinä. No enkä mene, mene itse. Ihan yhtä hyvin säkin olisit voinut ottaa krusifiksi. Marjorie, haluatko tappaa meidät? Oi, mitä? Se heitti oven kiinni ja työs mut ulos. Ja hönkäs mun korvaa. Mä näin! Kato se emfi, hei. Ei emfi huuda. Margaret. Margaret. Whatever shall we do? Margaret! Lähetän pois, tää nyt on ihan ajatuhlaa. No, mä oisin lähtenyt jo äsken, mutta te alusti sörkkiin. No pakkohan, sitä tuli vähän sörkkiin. Joo, niin ja heittää mut sinne mummo suuhun. Satana! Sussa ei niitä syötävä tällä hetkellä. No on näköjään, juu. Nyt sut on kahden edes. Perkele. You so funny. Yeah. Hei jaa, hei jaa, hei jaa. Hei jaa, hei jaa, hei jaa, hei jaa, hei jaa, hei jaa. Hei jaa, hei jaa. Ai vittu. Oni. Onneks on hepa, koska hepa tietää. Oliko? Joo. No oli se. Onne.